Moikka moi! Aloitan tällaisen uuden sarjan, missä seurataan näiden kahden pikkutomaatin tulemista isoksi tomaatiksi. Katsotaan, laitan kerran viikkoon videota näistä, mitä teille kuuluu. Tai siis näille tomaateille. Ne on nyt ihan pikkusia alkuja, mutta katsotaan. Seurataan pitkin kesää, mikä näistä tulee. Toivottavasti isoja, herkullisia tomaatteja. Ja toivottavasti tulee lisääkin. Siinä ne nyt ovat ja toivottavasti tästä pensaasta lisää tulee. Kiva katsoa, kuinka tomaatti kehittyy isoksi. Oikein hauskan näköisiä tässä vaiheessa. Pitäisi tulla isoja pihvitomaatteja, mutta kuka tietää. Seurataan. Laitan joka perjantai videon teille ja katsotaan, kuinka isoksi ne kasvavat. Moikka!